video. Minä on siinä puutteellinen Video. Nyt tulee viimeinen show. Miksi olin paljon sun kanssa tanssimassa valettia? Se suuttui ja lähtikin puuli ja otti nyrkkelhaaskat mukaansa. Käytti piikkinuijaansa, meni karkuun joskus vaan. Sitten ajoi autolla suoraan Ville paikkaan. Ville johti karkuun Varssu halusi halata. Varssu suuttui liikaa, siksi se suuttui liikaa. Sitten se vietiin vankilaan, sitten se karkasi vielä. Saatiin uudesta kiinni, sitten taas jankasi. Se pääsi sitten se kadassa, heitteli tavarat noskiinsa. Ja aikaan syödä vaan ja ei se siitä voinut tarkoittaa, kun se oli Jani Virolainen hänen. Vaan sun nimi oli Jani Virolainen.